saastuneessa ilmassa, jossa meillä on paljon aerosolihiukkasia, niin pilvet muodostuu siten, että ne on ikään kuin valkoisempia avaruudesta katsottuna, mikä tarkoittaa sitä, että ne heijastaa paremmin auringonvaloa takaisin avaruuteen. Ja kun auringonvalo heijastuu takaisin avaruuteen, niin se on pois lämmittävästä pintaa, eli se viilentää. Tämä johtuu siitä, että nämä aerosolihiukkaset on pilvipisaran ytimiä. Eli jos jossain muodostuu pilvi, jossa on vähän aerosolia, niin silloin siitä pilvestä tulee sellainen, että siinä on myös vähän pisaroita. Mutta missä on paljon aerosolihiukkasia, niin siihen pilveen muodostuu huomattavasti enemmän niitä pisaroita. Tällainen pilvi on valkoisempi kuin se vähäpisarainen pilvi. Nyt mitä tämä typpihappo tulee kuvaan mukaan, se onkin jo sitten astetta monimutkaisempi homma. Mutta käytännössä on kyse siitä, että typpihappo muokkaa sen olemassa olevan aerosolin kykyä toimia pilvipisaraytiminä. Eli jos meillä on typpihappokaasua ilmassa, jossa on kohtuullinen määrä aerosolihiukkasia, niin on todennäköistä, että siinä muodostuvassa pilvessä on enemmän pisaroita kuin ilman sitä typpihappoa. Laajemmissa malleissa, niin kuin globaalit ilmastomallit, niin tämä on sen verran monimutkainen asia, että sitä on hirmu hankala siellä kuvata. Se veisi ihan liikaa tietokoneresursseja, joten sitä pitää pystyä yksinkertaistamaan aika tavalla, mutta kuitenkin riittävällä tarkkuudella. Ja tuossa vuosien mittaan me sitten niin edettiin pikkuhiljaa siinä asiassa ja loppujen lopuksi saatiin tämä asia sellaiseen muotoon, että se voidaan esittää ilmastomallissa. Ja nyt sitten tutkittiin tätä tekemällä ilmastomallisimulaatioita ja sitten me saatiin ensimmäinen tämmöinen arvio siitä, paljonko typpihappopitoisuudet vois vaikuttaa pilviin ja paljonko ne saattaa vaikuttaa ilmastoon. Mallit sanoo, että typpihappo viilentää ilmastoa suurin piirtein saman verran kuin mitä maankäytön muutokset esimerkiksi on aiheuttanut ilmastolle. Teknillisen termein tuollaista luokkaa -0,2–0,4 wattia neliömetrille. Tässä on lähtötieto eli keskimääräinen typpihappopitoisuus eri puolilla maailmaa. Ja tästä nähdään, että suuria pitoisuuksia esiintyy tuolla ekvaattorin lähellä Afrikassa. Siellä on paljon poltetaan biomassaa, mistä tämä tulee, ja sitten Intiassa ja sitten kohtuullisen suuria pitoisuuksia on kautta koko Aasian, Euroopassa ja Pohjois-Amerikassa. Tässä on nyt sitten tuloksia siitä, että kuinka paljon tämä vaikuttaa pilvien albedoon, eli tähän niin sanottuun heijastuvuuteen, valkoisuuteen. Ja mitä isompi negatiivinen luku, ne on watteja per neliömetri, niin sitä isompi viilennysvaikutus. Eli nyt katsotaan tuota sinistä, että missä on tummaa sinistä. Ja tässä nähdään, että tuolla Afrikassa samoilla alueilla, missä oli korkeat typpihappopitoisuudet, niin siellä on suuret viilennysvaikutukset. Intiassa ei ole niin suuret nämä viilennysvaikutukset. Se johtuu siitä, että siellä on aerosolihiukkasten päästöt on niin suuret, että se ei paljon se typpihappo siinä enää vaikuta. Tietoa otetaan huomioon niin kuin kaikkia muitakin ilmastopakotteita ja tietysti nyt pitää arvioida, että miten voimakkaita ne mahdollisesti on. Pitäisikö tehdä asian hyväksi jotain. Tässä on kysymys viilentävästä asiasta, että siinä mielessä joku voisi ajatella, että typen oksidien, jotka sinänsä on niin kuin ilmanlaatua heikentävä asia, että niiden päästöjä ei pitäisi yrittääkään vähentää. Sitten pitää muistaa se, että yksi ilmastomallitutkimus vasta antaa viitteitä, että mikä se suuruus todellisuudessa on, että tämä ei ole vielä millään tavalla todennettu asia. Että siinä on
tarvitaan ja tullaan tekemään vielä paljon lisää töitä, että tämä asia saadaan tarkennettua.